Tämäkin ohjelma on Suomen podcast-median tuotantoa. Tämä on Sähkö tulee töpselistä -podcast. Ohjelma, jossa puhutaan energiasta ja ilmastonmuutoksesta suoraan ja eri näkökulmista. Ohjelman tuottaa Pohjolan Voima. Shown juontavat Harri Moisio ja Riitta Larnimaa. Onkohan mikään kansa yhtä kiinnostunut säästä kuin suomalaiset? Ensimmäisenä lomareissulta palavalta kysellään säästä ja talvi aina yllättää, ainakin pääkaupunkiseudun autoilijat. Sääilmiöt, kuten kuivuus, tuulisuus ja lämpötila, heijastuvat myös sähkön hintaan. Mutta miten säätä ennustetaan? Kuinka tarkasti sitä todellisuudessa voidaan edes ennustaa? Entä mitä tarkoittaa datan käyttäminen sään ennustamisessa? Minä olen Harri Moisio ja kanssani Sähkö tulee töpselistä -podcastia juontaa yhteiskuntasuhteista ja vastuullisuudesta vastaava johtaja Riitta Larnimaa Pohjolan Voimasta. Täällä ollaan aina säässä kuin säässä, siististi sisätiloissa. Kyllä, juuri näin, siististi sisätiloissa. Studiossa kanssamme ovat tänään tutkimusprofessori Anders Lindfors Ilmatieteen laitokselta. Tervetuloa. Kiitos. Sekä sää- ja ympäristöliiketoiminta-alueen johtaja Jarkko Sairanen Vaisalasta. Tervetuloa. Kiitokset. Mihin sään ennustaminen perustuu? Tällainen kutkuttava ja yksinkertainen kysymys heti alkuun. Heti alkuun kaikista helpoin kysymys. Jos mä yritän sitä suurpiirteisesti selittää, niin sään ennustaminen tällä hetkellä perustuu enimmäkseen fysikaalisiin laskentamalleihin. Eli me voidaan, kun ymmärretään, miten ilmakehä käyttäytyy, niin me voidaan rakentaa fysikaalisia yhtälöitä, jotka kertoo siitä, että miten ilmakehän tila kehittyy tulevaisuudessa. Niin sillä tavalla voidaan laskea eteenpäin ajassa ja saada tietoa siitä, että miten sää kehittyy. Tämä on ehkä tämmöinen suht lyhyt vastaus sitten, jos otetaan vähän pidemmän kaaren kautta, niin pitää puhua siitä, että miten me saadaan ne mallit ensin sellaiseen alkutilaan, että se vastaa mahdollisimman hyvin havaittuja sääolosuhteita ja sitten siitä vasta lähdetään liikkeelle ja lasketaan sitä ennustetta, mutta se itse asiassa tämä mallin alkutila ja sen määrittäminen, niin se on monimutkainen ja melkeinpä oma tieteenalansa myös meillä meteorologeilla, niin kuin meteorologian sisällä. Sitä kutsutaan data-assimilaatioksi. Okei, ihana sana, mutta kuinka pitkälle säätä voidaan ennustaa? Et me tavallinen kansa aina sanoo, että taas ennuste epäonnistui, niin mitä sä tähän vastaat? No, mä ajattelen niin, että se riippuu vähän siitä, että mihin sä haluat käyttää sitä sääennustetta. Että nyt meillä on ollut helteistä kesäsäätä, aika paljon sadekuuroja, ukkoskuuroja ja niiden ennustaminen on tunnetusti, ainakin jos miettii ihan tarkkaan ottaen niiden ennustamista, niin se on tunnetusti aika vaikeaa. Niin jos me halutaan tarkkaan ottaen tietää, mihin kohtaan se sadekuuro kehittyy ja mihin aikaan se tulee olemaan esimerkiksi sun päällä, niin silloin me ei voida ennustaa kun ehkä muutama tunti eteenpäin, jotain sitä luokkaa. Sitten taas, jos haluaa talvella vähän ymmärtää sitä, että onko tulos kylmä jakso vai pysyykö semmoinen, mikä nykyään tuntuu olevan ehkä vähän normaalimpi talvisää, että matalapaineet jatkaa vaan matkaansa meidän yli ja sää pysyy aika lauhana, niin tämmöinen suursäätila, niin sitä pystyy ennustamaan jo monta päivää eteenpäin, viikko eteenpäin, ehkä jopa pari viikkoa eteenpäin. Minkälainen merkitysarvo sillä on, kun iltapäivälehti saattaa marraskuun puolivälissä kertoa, onko jouluna lunta? Onko sille mitään todistusvoimaa? Marraskuun puolivälissä, jos puhutaan joulun lumisuudesta, niin me ollaan nyt sellaisessa tilanteessa, että siinä saattaa olla jotain perääkin. Meillä saattaa olla ihan oikeisiin fysikaalisiin malleihin perustuvaa suht hyvää arviota siitä, että mitä tapahtuu. Että nämä ennusteen eri aikaskaalat, niin sanoisin niin, että ne kehittyy jatkuvasti. Ja viime aikoina on panostettu aika paljon siihen, että kun ehkä perinteisesti on ajateltu sitä, että voi ennustaa viikkoa eteenpäin suuruusluokkaa suurin piirtein, niin nyt meillä on tällaisia kuukausennusteita, jotka ulottuu viiden viikon päähän suurin piirtein, ja sitten meillä on kausiennusteita, jotka ulottuu muutama kuukausi eteenpäin ajassa. Ja sitten
riippuen just siitä kysymyksen asettelusta, että kuinka tarkkaan, kuinka paikallisesti sä haluat tietää sen sään, niin näissä kuukausennusteissa voi olla jonkin verran niin sanotusti niin kuin ennustekykyä sinne muutaman viikon päähän. Ennen kuin päästetään Jarkko vauhtiin, niin nyt on ihan pakko kysyä, että käsi sydämellä säätutkijalle, miten pitkälle itse uskot ennusteisiin? No niin kuin mä sanoin, niin riippuu siitä, että mitä tarkastelee. No jos sä lähdet veneilemään tai jotain, niin... No veneily on mulle rakas harrastus ja sitä sääennustetta tulee kyllä tarkkailtua siinä, kun veneilen. Purjehtiessa niin mä yleensä katson seuraavan päivän ja sitten seuraavan päivän. Et siinä on mulla semmoinen mun oma empiirinen kokemus ja ennusteen hyöty kohdannut aika sopivalla tavalla. Et se toinen päivä on vielä jonkin verran hyödyllinen, kun taas jos mennään 3, 4, 5 päivää eteenpäin, niin sitten tuulen suunta tai tuulen voimakkuus saattaa jo vaihdella aika paljon siitä, mitä on ennustettu. Minkälaisia mittauslaitteita ja mittausmenetelmiä tarvitaan sään ennustamiseen? No, tämä on erinomainen kysymys ja ne menee koko ajan eteenpäin, mutta jos me katsotaan sitä, mistä Vaisalakin on lähtenyt liikkeelle, siis vuonna 1936, eli niin kauan aikaa sitten, kehitettiin tänne radioluotain. Ja se on itse asiassa ainoa mittalaite vielä tänä päivänä, millä me voidaan mitata koko ilmakehän tila. Eli me lähetetään säähavaintopallo täältä maan pinnalta ja se lentää aina sinne 30 kilometrin korkeuteen. Ja se koko ajan laskee ilmakehästä, että mikä on lämpötila, mikä on ilmanpaine, mikä on tuuli, mikä on tuulen suunta ja mikä on kosteus. Ja tämmöinen havaintolaite menee suunnilleen 3 tuntia, että se pääsee sinne 30 kilometrin korkeuteen ja se lähettää sitä dataa koko ajan tänne maanpinnalle. Ja tämä on nyt yksi näistä, mitä Anders sanoi, että pitää niin kuin assimiloida sinne malleihin. Ja mitä muuta tapaa ymmärtää, että mitä spesifisesti on jossain parin kilometrin korkeudella olevan sadepilven päällä, mikä se olosuhde on, niin en pystytä muulla tavalla sitä mittaamaan. Ja tämä on siis edelleen tänä päivänä yksi näitä tärkeitä lasteita. Sitten me käytetään paljon satelliittidataa, niistä tulee huikea määrä dataa, jota ennen kaikkea pystytään sitten kalibroimaan tarkasti, kun tiedetään tämmöinen radioluotauksen tila. Ja sitten meillä on paljon pintahavaintoja maan pinnalla, eli sääasemia, jota hyödynnetään. Ja on meillä myös jossain liikkuvissa laitteissa, vaikka laivoissa, käytetään sitten tuolta merialueelta sieltä dataa. Ja tänä päivänä pystytään säämalleihin hyödyntämään vaikka jopa autoja. Eli autosta me tiedetään, että onko siellä sumuvalot päällä tai onko siellä tuulilasin pyyhkimet päällä. Tästä me ymmärretään, että sataako jossain. Eli tämä on hyvin niin kuin rikastunut ja ehkä sen verran lisäisin vielä tuohon, mitä Anders sanoi tässä sään ennustamisesta, että me itse asiassa tarvitaan tämä data globaalisti, jotta me voidaan ymmärtää, mitä Suomessa tulee tapahtua 5 päivän päästä. Ja sen takia se on huikea, miten nämä ilmatieteen laitokset tekee yhteistyötä. Eli meidän pitää nyt tietää, että me se säämalli, tämä lähtötila, mitä tuossa kuvattiin, saadaan paikalle, niin mikä on olosuhde Australiassa? Ja sitten kun luetaan sitä fysikaalista mallia siitä laskemaan, niin jos siellä perhonen räpäyttää siipiä, tästähän puhutaan, niin se voi tarkoittaa, että Suomessa on myrsky sitten kuukauden päästä tai viikon päästä. Eli näinhän se periaatteessa voi mennä, kun fysikaalisesti lasketaan. Mutta siis globaalia dataa, huikeat määrät ja datalähteiden määrä koko ajan lisääntyy. Tuo oli mielenkiintoista. En ollut koskaan ajatellut, että se globaali data todellakin Australiastakin tyyliin tarvitaan, että voidaan ymmärtää Suomen säätä. Oliko muuten mainitsemasi luotain itse Yrjö Väisälän kehittämään? Niin, se oli Vilho. Vilho oli tämä etunimi. Väisälän veljekset on kuuluisia, niitä oli monta, mutta Vilho on. Ja se on hänen kehittämä innovaatio. Ja se on, mistä Väisälä aikoinaan on tullut tähän sääkontekstiin tunnetuksi. Ja niitä on tehty silloin ympäri maailmaa jo 30-40-luvulla, näitä luotauskokeita, muun muassa Argentiinassa hyvin alkuvaiheessa. Että hän oli tämmöinen tutkimusmatkailija samalla, kun hän lähti tätä teknologiaa kokeilemaan eri puolilla maailmaa. Ja tästä sitten Väisälä-asema on rakentunut. Mikä sen selittää, että Suomessa on näin vahvaa mittausymmärrystä tällä alueella? Lehdistä aina välillä luetaan, että miten hienoja Vaisalassa on uusia kuvioita tullut ja niin poispäin. No, tämä on fantastinen kysymys, koska nyt jos ollaan tässä luotauksessa, niin Vaisalan kilpailijat on japanilaisia, kiinalaisia, ranskalaisia, saksalaisia, amerikkalaisia. Eli voisi ajatella aika tämmöisiä korkean teknologian maita. Ja siitä huolimatta Vaisalan markkinaosuus globaalisti tästä luotauksesta on suunnilleen 50%.
ja kaikki ne maailman johtavat ilmatieteen laitokset, mukaan lukien Suomen ilmatieteen laitos täällä, joka kuuluu tähän joukkoon, niin käyttää Vaisalan mittalaitteita. Ja että se osaaminen on ihan huikeeta, ja meillä se lähtee liikkeelle siitä, että nämä kaikkein kosteusmittaus on äärimmäisen haastava, kun mennään. Että voitte kuvitella tämmöisen jäisen pilven läpi, ja kun sä tuut sieltä pilvestä ulos tuolla monen kilometrin korkeudessa, sulla voi olla lämpötila -90 astetta, ja sun pitäisi ymmärtää, mikä on se kosteus juuri sillä hetkellä. Se on hirveän tärkeää. Tämä on vaikea tehdä, ja me tehdään ihan nämä niin kutsutut sensorichipit, eli sellaiset pienet mikroanturit, jotka on tämmöisiä samankokoisia tai periaatteessa vastaavia, mitä käytetään tietokoneissa laskentana. Me tehdään ne omassa puhdashuoneessa. Ja meillä on tämmöiset salaiset reseptit, millä sitten laitetaan 30 eri ohutta kalvomateriaalia toinen toistensa päälle ja tehdään nämä chipit. Ja sieltä se lähtee ihan tämmöisestä insinööritieteestä, joka on semmoinen, jota se on kehittynyt niin kuin vuosikymmenten saatossa. Ei yhtäkkiä. Ja se voi sanoa, että se on osittain taidettakin, että pystyy tekemään semmoista mittauskykyä, mitä tehdään. Salaiset reseptit kuin Linnanjuhlien booli. Just näin. Mä voisin vielä jatkaa, että toi oli hyvä nosto just se, että tarvitaan sitä maailmanlaajuista säätietoa. Ja se on mun mielestä kiinnostavaa, kun katsoo taaksepäin ajassa, miten sääennusteet on kehittynyt ja miten tämä meidän havaintojärjestelmä on kehittynyt niin kuin edistääkseen sitä, että me saadaan tosi hyviä ennusteita nykypäivänä. Niin siinä nämä Vaisalan anturit on ollut omassa tärkeässä roolissaan, nimenomaan se ilmakehän pystyrakenne on tosi tärkeä sen ennusteen onnistumisen kannalta. Ja nyt viime aikoina on pystytty myös hyödyntämään sit satelliittihavaintoja, jotka epäsuorasti kertoo siitä ilmakehän pystyrakenteesta, eli siitä, että millaista lämpötilaa, millaista kosteutta eri ilmakehän kerroksissa on. Ja tämä satelliittihavaintotieto, niin se on suuresti edesauttanut sitä, että kun aikaisemmin niitä havaintoja oli suurin piirtein siellä, missä on mannerta, missä on ihmisiä, niin nyt me saadaan satelliittien avulla havaintoja ihan kaikkialta ympäri maailmaa, myös merten päällä. Ja se on edesauttanut sitä, että me saadaan nykyään niin kuin suurin piirtein yhtä hyvät ennusteet esimerkiksi eteläiselle pallonpuoliskolle kuin mitä saadaan pohjoisellekin pallonpuoliskolle. Ja yhteenlaskettuna sitten, kun lisää vielä sen, että miten nämä meidän omat säämallit on kehittynyt, miten se data-assimilaatiotekniikka on kehittynyt, miten meidän osaaminen mallintaa niitä satelliittihavaintoja niin, että ne merkitsee jotain, eli että ne oikeasti kertoo siitä lämpötilasta ja kosteudesta siellä eri kerroksessa, miten tämä koko paletti on kehittynyt tässä vuosien varrella, niin yhteenlaskettuna se semmoinen nyrkkisääntö, mitä meillä on semmoinen, että noin päivän verran saadaan parempaa ennustetta per vuosikymmen. Et kun mä oon ollut tällä alalla nyt semmoinen 20 vuotta suurin piirtein, niin sillä aikaa niin nyt se 7 päivän päähän ulottuva ennuste on yhtä hyvä kuin 5 päivän päähän ulottuva ennuste silloin, kun mä aloitin. Nyt tässä sen verran innostuu, että jos saa lisätä. Se on kyllä, totta niin, kai saa lisätä. Lisätä tähän jo päivä 10 vuodessa, mutta sitten ehkä yksi, mikä on hyvä tietää tässä ennustamisesta tai ymmärtää, eli kaikki mitä kuvattiin ja tämän rikkaan datan hyödyntäminen, mitä tulee koko ajan lisää, niin vaatii huikean määrän laskentaa. Ja se, että pystytään näitä tämmöisiä malleja käyttämään, jos ajattelette, kuinka monta mittauspistettä meillä on ja globaalisti dataa ja lähdetään laskemaan ja laskee, että mitä tapahtuu 2 viikon päästä sitten ihan tämmöisellä fysikaalisella deterministisellä mallilla, niin siitä on aika monta bittiä pyörittää, että se lasken saa maaliin. Ja se on johtanut siihen, että tässä sääkontekstissa on ollut ihan niin kuin maailman suurimmat tarpeet tämmöisille supertietokoneille, millä tehdään tätä laskentaa, ja näihin me ollaan Suomessakin satsattu, ja usein niin kuin nämä uusimmat supertietokoneet, niitä investointeja on tehty sen takia, että tämä säälaskenta ollaan saatu toimimaan ja saadaan paremmat ennusteet. Varmaan palataan myöhemmin, että tämä paradigma muuttuu, mutta tämä on ollut se vanha tapa tehdä, ja voi sanoa, että säälaskennalla on ollut myös tärkeä merkitys tähän laskentakyvykkyyden eteenpäinmenoon. Jos mennään sitten konkretian tasolle näin niin kuin tavallisen kansalaisen näkökulmasta, niin mitkä toimijat tarvitsevat eniten sitä tarkkaa säätietoa? Mitkä toimijat? Niin, jaa, energiateollisuus. No, tai millaiset toimijat? Kyllä. Joo. Mun mielestä koko yhteiskunta. Se on niin kuin ehkä vähän höpsöä lähteä erittelemään nyt, okay, nyt yhtä toimijaa. Mutta tietenkin siis turvallisuusaspektit, pelastustoimi esimerkiksi,
Sitten toisaalta liikenteen sujuvuus, tällaiset tiesää, olosuhdetiedot on tosi tärkeitä, puolustusvoimat, tavalliset tallaajat, purjehtijat, meriliikenne, maanviljelijät. Kyllä, tätä listaa voi niin kuin jatkaa. Ja tietysti nämä energia-alalla varmastikin, niin tuulivoiman tuotanto, aurinkovoiman tuotanto, miksei vesivoimakin. Joo, ja tietysti kyllä. Sitä kautta koko energia-ala, että tiedetään, että silloin kun ei tuule, niin mitä sitten tehdään? Joo, ehkä mä, jos nyt nappaan tuosta energia-alasta vielä kiinni, niin mä teen itse uusiutuvaan energiaan liittyvää tutkimusta Ilmatieteen laitoksella, ja siinä me nähdään kyllä se niin kuin semmoinen kokonaisuus, missä säällä on tosi iso merkitys ja sääennusteet. Jos niitä pystyy oikealla tavalla hyödyntämään, niin saadaan parempia tuloksia, pystytään säästämään euroja ja pystytään tekemään kaikki paremmin kuin aikaisemmin, jos se säätieto osataan oikealla tavalla hyödyntää siinä energiajärjestelmän optimoinnissa. Tuossa voidaan varmaan mennä syvemmällekin, mutta tämä energia on mielenkiintoinen, jos ehkä Vaisalan perspektiivistä, koska mehän, paitsi että myydään näitä mittalaitteita, me itse asiassa myydään myös säädataa. Ja sitten voi tietysti kysyä, no kuka niitä ostaa, että sehän on yksi tarve. Mutta ennen kuin siihen vastaan, niin sanon vielä sen, että sitä aika paljon tutkittu, että mikä on tämmöinen sosioekonominen hyöty siitä, että pystytään säätä ennustamaan. Niin kuin Anders sanoi, sitä tarvitsee yhteiskunta laajasti. Ja nämä tulokset on tyypillisesti, että jos 1 euron sijoittaa sääennustekyvykkyyteen, niin yhteiskunta hyötyy siitä 10 euroa. Se on niin kuin miten nämä tyypillinen malli on. Ja tämä on ennen kaikkea tietysti kehittyvissä maissa, joissa ei ole vielä näitä kyvykkyyksiä olemassa. Yksi, millä myös sitten monet eripuoliset tahot, jotka on valmiita näitä rahoittaa, niin perustelee sitä, että tästä tulee suuri yhteiskunnallinen hyöty. Mutta sitten jos tullaan kaikkien näiden yleisten sektoreiden niin kuin ulkopuolelle, ja jos mä katson Vaisala perspektiivissä, missä se on tärkeää, niin, ja on täällä Ilmatieteen laitoksellakin yksi hyvin tärkeä alue on lentoliikenne. Eli lentoliikenteelle se on niin kuin kriittistä, ja sehän on todella turvallisuuskriittinen aspekti laskeutumisessa ja nousussa. Ja olette varmaan jokainen kokenutkin niitä joskus. No nyt ollaan luettu lehdistä myös turbulenssista ja muista, joita voi yllättäen tulla, mutta siis lentoliikenne on erittäin tärkeä niin kuin säädatan ostaja ja käyttäjä. Ja sitten tietysti meillä vielä paljon menee säädataa, jota sit hyödynnetään mediassa, hyödynnetään niin kuin kuluttajien sovelluksissa, jotka voivat olla myös mainosrahoitteisia. Että se on niin kuin yksi tämmöinen datalähde. Mutta sitten mä sanoisin, että niin kuin toimialoista tämä energia on kyllä keskeisin, ja se on nyt kovaa vauhtia myös kasvamassa ihan sen takia, että uusiutuvien määrä nousee globaalisti huikeata vauhtia, ja tietysti se uusiutuvan polttoaine on se sää. Ja sää on vaihteleva, joka tarkoittaa sitä, että se meidän niin kuin sähköjärjestelmä ja verkkojen hallinnalle, se, että ymmärrettäisiin paremmin, mitä tapahtuu huomenna, ylihuomenna, mutta jopa mitä tapahtuu 15 minuutin tai 5 minuutin päästä, on niin kuin arvokasta ja tärkeämpää ja tulee koko ajan tärkeämmäksi. Täytyy myöntää, että tässä vastasit aika hyvin tällaiseen itseäni jo pitkään askarruttaneeseen kysymykseen, miksi sähkön tuotannossa tarvitaan niin tarkkaa sään ennustamista. Tämä oli aika hyvin rautalangasta väännetty, kiitos siitä. Mä kun olen tällainen tutkija, niin voisin nostaa yhden meidän väitöskirjatekijän tutkimuksen tähän yhteyteen. Eli semmoinen on, että me ollaan kehitetty aurinkovoimalle tuotantoennustetta, joka perustuu meidän säämallin antamiin tietoihin. Ja Herman Böök teki väitöskirjassaan sitten Lappeenrannan yliopiston kanssa, teknillisen yliopiston kanssa yhteistyötä. Ja ne tutki sitä, että mitä hyötyä tällaisesta aurinkovoimaennusteessa on. Niillä oli tämmöinen omakotitalojärjestely, missä on maalämpöpumppu ja aurinkokennot, aurinkopaneelit katolla. Ja ne teki sitten testiä sillä, että miten se ennustetieto voidaan hyödyntää, niin saivat tulokseksi, että voivat säästää 40% rahassa siinä energian kulutuksessa, kun käyttävät tätä ennustetietoa hyödyksi, niin se on ihan huikea tulos. Pientalosta on kyllä. Kiinnostavaa. Joo, siis nämä tuntuu olevan nyt aika huikeita, nämä panos-tuotos-ajattelun perustuvat. Eli mainitsit tuossa, että kun 1 euron laittaa, ne tulee 10 takaisin, ja tässä säästettiin 40%. Tuntuu vähän siltä, että mulla on ollut ainakin valtava aukko yleissivistyksessä, kun mä oon tajunnut sitä, että sääennusteella tosiaan voi näin paljon riihikuivaa rahakin säästää ja saada tuottoa.
Se on totta. Jos ehkä vielä menee yhtä pykälää syvemmälle siitä, että miten tätä säämittaamista ja säädataa hyödynnetään. Mä en tiedä, jos otetaan vaikka tuulipuisto. Että nyt joku halusi laittaa tuulipuiston pystyyn ja jos siellä nyt lähdettäisiin semmoista katsomaan, niin ensiksi se asiakas, joka tämmöistä harkitsee, ostaisi meiltä tiedon, että kuinka paljon eri alueilla on historiallisesti ollut tuulta. Eli meillä on tämmöiset globaalit tietopankit, missä on viimeisen 30 vuoden ajan kaikkialle maapallolle rekisteröity 100 metrin korkeudella oleva tuuli. Ja silloin me voitaisiin sieltä katsoa, tai asiakas voisi katsoa, että no mikä on se odotettu tuuliresurssi, mikä mulla tässä paikassa, mihin mä harkitsen tuulipuisto, on käytettävissä, jotta mä voisin ymmärtää, että onko se hyvä paikka, mihin mä laittaisin mun tuulipuistoni. No sit kun sulla on tää ja sä päätät, että mäpä rakennan sen nyt vaikka iihin, että se olisi nyt hyvä paikka. Niin sit ei ole hyvä paikka. Ei on, joo, on hyvä paikka. Oikein okay, hyvä no, niin paikka. Meilläkin oikein. On siellä niin, toimintaa. Mä ajattelin näin, että joo. No sitten mietitään se, että halutaan oikeasti verifioida, no paljon siellä iissä nyt sit oikeasti tuulta on. Niin sit halutaan tänne mittauskampanja. Tyypillisesti vuoden ajan mitataan ja sitten kalibroidaan se mittaustulema, että onko se vuosi ollut keskimääräisesti nyt hyvätuulinen tai heikkotuulinen. Jotta sitten ymmärrettäisiin oikeasti, että just siinä spesifisessä paikassa, mihin tuulipuiston laittaa, niin paljon mulla on siellä ikään kuin polttoainetta saatavissa. Ja sitten kun mä rakennan sen puiston, niin sitten sen jälkeen mä hyödynnän niin kuin näitä ennusteita siihen, että miten mä optimoin sen puiston toimintaa mulle rahallisesti. Ja nykyään tänä päivänä voi miettiä, että jos mä tiedän, että huomenna energian hinta on alhainen, niin voi olla, että mun kannattaakin laittaa sitä varastoon. Eli mä laitan sinne akkujärjestelmän ja mä en laitakaan verkkoon sitä sähköä, koska mä tiedän, että ylihuomenna mä saan paremman hinnan siitä. Eli tällä niin kuin hinnalla, joka markkinoilla oletettavissa, sitä ohjaa nämä ennusteet. Eli kuinka paljon sitä sähköä tullaan tuottamaan. Ja sitten on paljon tämmöisiä tradereita, jotka sitten tekee kauppaa sillä sähköllä, eli komittoi paljon, mä sitä myyn tai tarjoan huomenna, joku ostaa sitä, niin ne yrittää sitten ennustaa paremmin kuin muu markkina, jotta ne pystyisi tekemään siitä rahaa. Eli tällä tavalla sitä käytetään niin kuin perustamisvaiheessa, spesifisessä paikassa ja sitten tässä ennustamisessa. Ja nämä on kaikki todella rahan arvoisia paikkoja sen datan hyödyntämiseen. Kun äsken keskusteltiin siitä, että kuinka pitkälle voidaan ennustaa, niin jos me ajatellaan sähköntuotannon näkökulmasta, niin kuinka pitkälle siinä sitten, niin kuin tuuli, koska siinä on tietysti tuulisuus ja aurinkoisuus, pilvisyys, myrskyisyys, kaikki nämä, niin miten pitkälle siinä voi niin kuin voi sitten luottaa? No meillä on nyt vasta menossa semmoinen gradututkielma, jossa tutkitaan sitä, että voisiko ne kuukausennusteet olla hyödyllisiä tuulivoimalle. Ajatus siinä on, niin kuin mä vähän aikaisemmin jo sanoin, niin että riippuen siitä, että mitä tarkkaan ottaen kaivaa tietoa sieltä ennusteesta, niin se voi olla hyödyllistä tai ei. Jos ollaan tosi paikallisesti ja ollaan tosi kiinni tietyssä vaikka seuraavassa tunnissa tai huomisessa kello 13 säässä, niin silloin tarkka ennustaminen on vaikeampaa, mutta silloin kun keskiarvoistetaan yli alueiden tai ajallisesti, niin silloin voidaan saada ennustekykyä myös sinne vähän pidemmälle aikahorisontille, niin nyt just ollaan tutkimassa sitä, että voisiko olla niin, että mahdollisesti nämä viikkoennusteet, 4-5 viikon päähän ulottuvat ennusteet, voisi olla hyödyllisiä esimerkiksi sen Suomen aggregoidun tuulivoiman kannalta. Samalla kuitenkin sitten tämä sähkömarkkina kehittyy koko ajan niin kuin nopeammaksi, ja nythän me tullaan myös näitä hintoja niin kuin viemään, että meillä ei ole pörssisähkökään enää niin kuin tunnin hinnoittelussa, vaan me mennään 15 minuutin hinnoitteluun. Ja sitten tarkoittaa sitä, että kun se markkina on niin nopea, niin itse asiassa ne päätökset tehdään aika lyhyellä aikajänteellä, mitä sitten käytännössä tullaan tekemään. Ja siinä mielessä ehkä näen jopa itse, että tämä niin kuin ennustetarkkuuden oikeaan osuminen niin kuin lyhyellä aikajänteellä tulee olemaan entistä arvokkaampaa kuin sen, että me tiedettäisiin täsmälleen tai aika hyvin, mitä tapahtuu 5 päivän päästä. Että se sähköjärjestelmä kyllä sitten siihen niin kuin adaptoituu, mutta otetaan nyt esimerkiksi tämä Suomi, että jos me mietitään Suomea ja meillä on nyt tänä päivänä suunnilleen 40% ydinvoimaa ja suunnilleen
50% uusiutuvaa, eli 20% vesivoimaa ja 20% tuulivoimaa ja 10% bioa. Ja sitten loppu on vähän niin kuin muuta. Tämä on nyt se karkea tänä päivänä. Ja se tarkoittaa, että jos sitä tuulta, aurinkoakin tulee lisää, on se 20%, niin jos yhtäkkiä tuleekin tyyni hetki, niin sehän loppuu se tuulienergian tuotanto kuin seinään. Ja silloin meillä pitää olla kyvyt generoida se energia jollain muulla tavalla. Ja se johtaa siihen, että kun sitä tulta on niin paljon, ja sitten jos se yhtäkkiä kaikki niin kuin tyyntyy, niin me haluttaisiin tietää niin kuin 15 minuutin tarkkuudella, että me saadaan sitten ne muut energiatuotantomuodot käyntiin. Että ydinvoimahan toimii tietysti hyvin niin kuin stabiilisti, mutta sitten jos me käynnistetään kaasuturbiineja tai muita vastaavia, niin se menee vähän aikaa. Että se ei ole samalla sekunnilla päällä, tai jos vesivoimaa lähdetään juoksuttamaan. Ja sen takia niin kuin tämmöinen, kun sähköverkkoon tulee enemmän ja entistä enemmän tämmöistä hyvin niin kuin tavallaan volatilitia sähkön tuotantoa, jota ei voida taata, niin se tarkoittaa sitä, että jos me pystytään ennustamaan sen lyhyellä tähtäyksellä paremmin, me pystytään pitämään se verkko paremmin pystyssä. Kyllä, juuri näin. Miten ilmakehämallit ovat syntyneet? Ehkä voi lähteä norjalaisesta koulukunnasta liikkeelle. Norjalaiset kehitti aikoinaan sellaisen konseptuaalisen mallin siitä, että miten matalapaineen elinkaari, miltä se näyttää, että miten kylmärintämä, lämminrintämä kehittyvät ja miten ne sitten pikkuhiljaa yhdistyvät okluusiorintamaksi ja matalapaine täyttyy. Että niillä oli semmoinen vähän niin kuin omaan älyynsä perustuva tämmöinen näkemys siitä, että mitä tyypillisesti käy, kun matalapaine kehittyy. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa niin... Ja se oli sitä suunnilleen kuin 100 vuotta sitten vai 80 vuotta sitten? Joo, mä luulen, että siitä oli varmaan yli 100 vuotta. Joo, koska siitä on jo melkein 100 vuotta, kun tämä seuraava askel tässä tarinassa tulee, eli tämmöinen britti nimeltä Richardson, joka oli sitten, se hyödynsi myös sitä, mitä norjalaiset oli ja kehittänyt. Ja norjalainen Bjerknes taisi olla semmoinen henkilö, joka ensimmäistä kertaa määritti ne yhtälöt, millä voidaan tämä fysikaalisen mallin laskenta tehdä ja miten se tehdään. Niin Richardson joskus 1920-luvulla teki ensimmäistä kertaa sellaisen numeerisen säänennusteen, eli kynällä ja paperilla ja ehkä jotain apuvälineitä käyttää, niin laski, mitä olisi odotettavissa sitten muutaman päivän päähän. Tässä tarinassa onhan semmoinen höpsöjuju, että Richardsonin ennuste oli niin vaikea laskea, että se valmistui vasta sitten viikkoja tai ehkä kuukausia sen jälkeen, kun tämä varsinainen päivä oli jo tapahtunut. Siitä saattoi tarkistaa kuitenkin, että laskukaava oli oikea, että oli se sillä tavalla motivoiva. Kyllä, kyllä. Katsot ikkunasta ulos semmoinen, että tältä näyttää, antaako mun malli saman tuloksen. Miten näitä nykyään? Vähän on mennyt eteenpäin. Voisin kuvitella, että ei ole kynä ja paperia vaan. Ei ole kynä ja paperi, mutta siis kiinnostavaa on kuitenkin se, että nämä suurin piirtein samat yhtälöt pätee edelleenkin ja ne on meidän säänennustusmallien perustana tänäkin päivänä. Eli siellä on ne fysikaaliset yhtälöt siitä, että miten tämmöinen virtausdynamiikka ilmakehässä toimii. Se on semmoinen setti ehkä 4 tai 5, mitä kutsutaan primitiivi- tai perusyhtälöksi. Ja ne on sellaisia, että niitä ei pysty ratkaisemaan matemaattisesti, vaan pitää laskea aina aika-askel kerralla eteenpäin ajassa, että millainen tämä kehitys on ja sitä kautta tulee se sääennuste, mitä me käytetään tänä päivänä. Mallit on tietenkin kehittynyt, esimerkiksi tämmöinen erottelukyky, resoluutio. Meillä on tänä päivänä yhteispohjoismainen MetCoop-säänennustusjärjestelmä. Siinä meillä on 2,5 kilometriä toi hilaväli, eli se horisontaalinen erottelukyky. Silloin kun lähdettiin näitä malleja ensimmäisiä kertoja kokeilemaan, niin oli varmaan 100 kilometrejä tämä vastaava. Ja sitten se, että miten mallin sisällä lasketaan sellaiset fysikaaliset tapahtumat, mitä ei pysty kuvaamaan siinä mallin hilassa. Eli sellaiset tapahtumat, mitkä on niin pieniä mittakaavaltaan, että ne niin kuin mahtuu sen hilaruudun sisälle niin sanotusti, niin niitä ei pysty eksplisiittisesti siellä mallissa laskemaan, vaan niitä pitää kuvata sitten jollain
epäsuoralla keinolla, mitä me kutsutaan parametrisoinniksi. Tämä voi olla vaikka sitä, että miten pilvi muodostuu siinä 2,5 kilometrin hilaruudussa, mitä meidän malli sisältää, niin pilvi voi helposti olla 2,5 kilometriä pienempi ilmiö, ja silloin me päätellään niistä mallin säätiedoista, paljonko on kosteutta, paljonko on lämpötila, millä korkeudella nämä vallitsee, niin siitä päätellään semmoinen fysikaalisen, empiirisfysikaaliseen tietoon pohjautuen, niin päätellään, että syntyykö se pilvi vai ei. Tämän suuntaista laskentaa siellä on, ja sitä on enemmän ja enemmän monimutkaista ihan tarpeeksi, jotta en varmastikaan pysty selittämään kaikkea tässä. Aivan. Mutta hei, mennäänpä ilmastonmuutokseen. Miten muuttuva ilmasto vaikuttaa sään ennustamiseen? No me ajatellaan ehkä ensisijaisesti, että se ei vaikuta kovin paljon. Eli meillä on nämä fysikaaliset mallit, ja ne perustuu fysikaalisiin yhtälöihin. Meillä on siellä tieto siitä, että miten lämpötila, kosteus ynnä muut sääparametrit vaikuttaa säähän. Ja vaikka ilmasto lämpenee, niin se mallin kuvaus siitä, että miten ilmakehä reagoi eri tapahtumiin, niin se on edelleen ihan täysin validi ja oikea. Eli ensisijaisesti ajattelen niin, että se ei vaikeuta esimerkiksi ennustamista. Mutta toisaalta, jos miettii sitten ihan käytännön ennustamista, nyt ehkä tämä aikaisempi on vähän enemmän sitä sellaista, että miten itse malli käyttäytyy. Sitten käytännön ennustamisessa meillä on tämmöinen tiedonkulullinen prosessi, että me saadaan sitä tietoa mallista, ja sitten joku pureskelee sen ja jakaa sitä sitten sille yleisölle, joka käyttää tietoa. Niin siinä voi olla, ajattelen niin, että siinä ilmastonmuutos vaikuttaa esimerkiksi sen suhteen, että mitä on odotettavissa, mitä ihmiset ylipäätään voi odottaa, millaisia lämpötiloja, millaisia sademääriä, mistä pitäisi varoittaa. Tällaiset asiat on sellaisia, jotka on hyvä tarkastella ilmastonmuutoksen myötä aina silloin tällöin niin kuin uudessa valossa. Ehkä yksi sellainen näkökulma vielä tähän samaa mieltä, mitä Anders tuossa sanoi, mutta sittenhän tämä geneerisesti vaikuttaa siihen, että meillä tulee enemmän näitä äärisääilmiöitä ja säävaihtelut voi olla suurempia ja yllättävämpiä, mihin ne ei ole tultu. Ja sitten ehkä toinen on sellainen, että nämä yritykset, kenen kanssa me tehdään töitä, niin niillä on paremmat kyvykkyydet hyödyntää omissa prosesseissaan sääennusteita, eli optimoida tai jotenkin parantaa omia toimintojaan sen pohjalta, joka johtaa niin kuin meidän näkökulmasta siihen, että kiinnostaa niin kuin ihan tiettyyn spesifiseen lokaatioon tai paikkaan sidotut tarkat ennusteet. Niin kuin nyt jos puhuttiin siitä tuulipuistosta, niin ei sitä kiinnosta, että paljon tuuli on Etelä-Suomessa, vaan se haluaa tietää paljon se on just siellä iissä, spesifisessä paikassa. Ja nyt niin kuin miten tämä ennustaminen on muuttunut ja miten me hyödynnetään, niin me ei tehdä näitä laajoja, koko globaaleja, numeriseen mallintamiseen perustuvia laskelmia, vaan niitä pyörittää ilmatieteen laitokset. Mutta me hyödynnetään sitten sitä dataa, että me lasketaan sinne Iin tuulipuistoon hyvin tarkka spesifisen ennuste. Ja siinä me käytetään tekoälypohjaisia malleja. Eli me hyödynnetään näitä laajoja niin kuin globaaleja malleja, mutta me otetaan sitten tavallaan niin kuin tuodaan siihen tiettyyn nyt hilaan, jos käytetään tätä sanaa, ja oppivilla malleilla ruvetaan oppia, että mitä tapahtuu just sen tuulipuiston ympärillä, ja sitten me hyödynnetään mittalaiten dataa sieltä tuulipuistossa, ja sitä niin kuin syötetään koko ajan tähän meidän tekoälymallinnukseen, joka johtaa siihen, että ajan myötä me pystytään pääsemään paljon parempaan tarkkuuteen, mitä siihen on ennen pystytty tekemään. Ja tämä laskenta, joka näissä globaaleissa malleissa toimii, ehkä muutaman tunnin pitää pyörittää supertietokoneessa. Me tehdään se periaatteessa läppärillä ja me voidaan tehdä vaikka joka minuutti uusi ennuste tähän paikkaan. Eli tämä sääennusteiden niin kuin ketteryys ja nopeus, joka on niin kuin paikkaspesifinen, teknologia on vienyt siihen erityyppiselle lähestymistavalle, missä me oltiin 10 vuotta sitten. Näkyykö ilmastonmuutos jo nyt Suomen säässä? Näkyy totta kai, joo. Me tiedetään, että ilmasto on lämmennyt 2-3 astetta, vähän riippuen siitä, että mitä vuoden aikaa katsotaan, niin meidän Suomen ilmasto on lämmennyt ja tietenkin tunnetaan hyvin se, että maailmanlaajuinen ilmasto lämpenee aika tasaisesti jatkuvasti ja nyt on ollut semmoinen jakso tässä
tässä juuri menossa, milloin ollaan saatu niin kuin kuukauden jälkeen kuulla siitä, että aina vaan pysyy ennätystasolla. Ehkä se on nyt vähän tässä muuttumassa pikkuhiljaa, kun El Niño tapahtuma tässä pikkuhiljaa hälvenee. Sitten meillä on talvisää Suomessa vaikuttaa, ilmastonmuutos muuttaa talvisäitä. Me odotetaan, tai me nähdään jo oikeastaan sitä, että talvet on lauhempia, mutta ne on myös pilvisempiä esimerkiksi, että auringonsäteilyä saadaan talvella vähemmän kuin aikaisemmin. Lumiolosuhteet muuttuu, hellejaksot tulee yleisemmäksi ja helteet on kovempia kuin aiemmin. Eli me halutaan jo yli 2 astetta jo Suomessa taidettu ylittääkin. Joo, selkeästi, kyllä. Jos mietitään sitä globaalia tavoitetta 1,5 astetta, niin me ollaan jo paljon pidemmällä tänä päivänä Suomessa. Ja tämä ilmastonmuutoshan jatkuu seuraavat vuosikymmenet, vaikka kaikki kasvihuonepäästöt lopetettaisiin huomenna. Mm-hmm. Tämä ei tule niin kuin pysähtymään. Että se on niin kuin fakta, jonka kanssa joudutaan elämään ja tarkoittaa myös sitä, että me joudutaan sopeutumaan erilaiseen maailmaan nyt tulevien vuosien aikana. No mitä tulevat vuosikymmenet sitten vaikuttaa sään ennustamiseen jatkossa? Mulle tulee nyt tuosta mieleen, mitä Jarkko puhui jo tästä tekoälystä, että miten sitä voi hyödyntää asiakastuotteissa, niin tekoäly on nyt ollut kaikkien huulilla tässä viimeiset muutamat vuodet ja se on tullut myös sään ennustamiseen. Me ollaan seurattu sitä, kuinka meillä aikaisemmin on käytetty fysikaalisia säänennustusmalleja, niin niiden rinnalle on viimeiset muutamat vuodet niin noussut puhdasti tekoälypohjaiset säänennustusmallit. Ja tulokset on ollut todella lupaavia, kun ajattelee sitä, että tämä koko tieteenala, jos sitä nyt tieteenalaksi kutsuu, niin on kuitenkin lapsen kengissään, että vasta ollaan suurin piirtein aloitettu, saatu ensimmäisiä tekoälyyn pohjautuvia sääennusteita aikaan, niin nyt jo mulla on täällä paperi edessäni, jossa verrataan näitä maailmanlaajuisia säänennustusmenetelmiä ja tämä ylinkäyrä tässä näin, missä näkyy tekoälymallin suoriutuminen, niin se näyttää parhaita tuloksia. Parempia tuloksia kuin fysikaalinen malli. Tässä pitää ehkä nyt vähän pehmentää tätä innostusta. Siis innostusta on ja tämä näyttää siltä, että saattaa mullistaa meidän maailmaa, mutta samaan aikaan niin on tunnustettava, että tällä hetkellä tekoälymallit eivät esimerkiksi sisällä kaikkia sääparametreja. Ne sisältää vain muutaman tärkeäksi katsotun sääparametrin ja se, että ne pystyisivät vaikka korvaamaan meidän fysikaalista mallinnusjärjestelmää, niin siitä ei ole tässä kohtaa vielä kyse. Sitten toinen seikka, mitä tähän liittyy, on, että tekoälymallien ennusteet, ne pohjautuu ja rakentuu tosi vahvasti sille fysikaalisen mallinnuksen osaamiselle, mitä meillä on. Eli meillä on nämä fysikaaliset mallit ja meillä on se data-assimilaatio, miten ne havainnot syötetään sinne fysikaaliseen malliin niin, että sillä on mahdollisimman hyvä alkutila ennen kuin se lähtee rakentamaan sitä ennustetta eteenpäin ajassa, niin tämmöinen tieto, eli tämmöinen analyysitieto siitä menneestä säätilasta, joka tulee sieltä fysikaalisesta mallista, niin se on ollut ensisijaisen tärkeä sille, että on pystytty ylipäätään rakentamaan näitä tekoälysääennusteita. Mutta kuten sanottu, on jotain. Aina pitää vähän olla varovainen ja katsoa myös kriittisesti samanaikaisesti, niin me ollaan kokeiltu näitä nyt Ilmatieteen laitoksella noin vuoden verran. Me ollaan pyöritetty tekosäämallia meidän normaalin ennustejärjestelmän rinnalla ja ollaan yllättyneet siitä, että kuinka hyvin nämä mallit suoriutuu ja nähdään kyllä, että tämä varmasti muuttaa meidän maailmaa. Oletteko te, Jarkko Vaisalassa, innostuneita vai varovaisen innostuneita? Me ollaan innostuneita, ja jos tuosta vielä jatkaa tuosta tekoälystä, vaan muutama juttu, mitä ollaan tehty, niin ollaan nyt tehty tämmöisiä, että voi ihan selkosuomella kysyä, eli puhua meidän järjestelmälle, ja jos nyt mennään taas sinne iihin, niin voi kysyä, että minkälaisen iis on tällä hetkellä sää, ja se pystyy vastaamaan puhutulla kielellä.
tai sitten, että mikä se ennuste on huomenna. Eli me uskotaan myös, että tämä interaktio, miten me sääennusteiden kanssa puhutaan ja käytetään, menee ihan erilaiseksi. Ja tietysti en halua pelotella Andersia ja kollegoita tässä, mutta kyllä meillä on myös tämmöinen virtuaalinen meteorologi jo olemassa, joka toimii tekoälypohjaisesti. Eli tämä meteorologi saa kaikki datan, mikä meillä on olemassa, ja se itse tekee siitä ennusteen ja puhuu sen. Ja sit sä voit sinne virtuaalisesti valita sun MTV10-uutisia, että onko se Pekka Pouta vai kuka siellä on nyt esiintymässä. Eli tavallaan tekoäly mahdollistaa tämmöiset uudet interaktiot, miten säädatan kanssa voidaan myös käyttäytyä. Paljon on tullut nyt säästä asiaa. Enkä toista podcastia muuten tiedä, joka on toiminut näin vahvasti Iin-kunnan markkinoinnin hyväksi. Ihmisiä Iijoen törmällä, eikö sitä ole? Kyllä, vain. Iijoki. Joo, kyllä. Ja Iijoki on tärkeä myös meille Pohjolan. Kiitoksia mielenkiintoisesta keskustelusta Anders Lindfors ja Jarkko Sairanen. Ja kiitoksia kuuntelijat ja kiitoksia tässä tapauksessa myös katsojat ja Riitta. Kiitos, Harri. Tämä oli Sähkö tulee töpselistä. Kuuntelit Sähkö tulee töpselistä -podcastia. Ohjelman tuottaa Pohjolan Voima. Tämän ohjelman tuotti Suomen Podcast Media. Jos pidit tästä ohjelmasta, muista seurata Spotifyssa tai arvostele ohjelma Apple Podcastissa, niin muutkin löytävät ohjelman pariin.